Ei kaikkia arvoja minun mielestäni ole hyvä haastaa, on sellaisia, jotka me kaikki jaamme. Ihmisen hengen arvo, omaisuuden, terveyden, koskemattomuus, sukupuolten tasa-arvo, lasten oikeudet. Ei niissä ole mitään universaalia. Ne ovat eri paikoissa ja eri aikoina erilaisia. Mä olen jonkin verran allerginen tuolle sanalle arvo. Sillä tarkoitetaan yhä useammin mielipiteitä. Ja sillä pyritään tekemään erilaiset mielipiteet immuuneiksi kritiikkiä kohtaan, koska kaikkihan kannattavat mielipiteen vapautta. Mutta kun mielipide naamioidaankin arvoksi, sen mielipiteen kyseenalaistajaa voidaan syyttää vaikkapa yhteisten arvojen nakertamisesta. Meillä puhutaan paljon moniarvoisesta yhteiskunnasta, mutta kuitenkin sitten edellytetään, että kaikki jakaisivat tismalleen samat arvot. Mitä ihmeen moniarvoisuutta se on, jos meillä on vain yksi sallittu arvo, se